kerrallaan taas kaikki TCP-täällä ja tämä on API Orient. Ja Championshipissa ollaan toinen jakso siitä kaudesta käsillä. Ja tänään kaksi ottelua Fulham kohdataan liigan puolella ja sitten oli League Cup-ottelu valioliigan joukkue West Bromia vastaan. Ja jos mennään katsomaan edelliset ottelut, niin viimeisin otteluhan oli se kauden avaava QPR-matsi, missä tuli turpaan 2-0 rumilla lukemilla Emiratesillä. Ali Sujic otti punaisen kortin siinä Andy Wyman ja Charlie White maalin tekijänä QPR:llä ja ei oikein hyvältä näyttänyt. No, siitä pikkasen parannettiin peliä ottelulta. Ensin Colchester kaatui rankkareilla liigakapin ekalla kierroksella. Dreyer ainoa maalintekijä. Tavon Campbell tasoitti ihan pelin lopussa. Ja rankkareilla oltiin sitten parempi, kun Jake Whitfield torjui 3 rankkaria Colchesterilta. Ja sillä jatkoon. Ja tässä jaksossa sitten West Brom vastaan siellä toisella kierroksella. Sitten liigassa vierasottelu Nottingham Forestia vastaan. Siellä kauden avauspisteet 2-0 voitolla Danny Vanell ja Fabian Burgcraft maalin tekijöinä. Ja Barnsley kaatui kotona Emiratesillä, joka nyt ei ole oikeasti meidän kotistadionin, mutta kun oma on rempassa. 5-2 lukemat, 7 maalin ilta. Greg Luer, Fabian Burgcraft, Matthew Armstrong, Danny Vanell ja Jorge Grant, eli 5 eri maalintekijää meillä. Cameron McKeehan ja Josh Clark oli Barnsleyn maalintekijänä. Hyvä ottelu meiltä, varsinkin tuo hyökkäystehokkuus. Tehokkuus oli todella, todella hyvä. Ja sitten mennään liikaa katsomaan, niin me ollaan 7. 2 ottelua voitettu, 1 hävitty, maaliero plus 3. Middlesbrough, Brentford ja niin poispäin tuolla sarjan kärjessä. Tämän päiväinen vastustaja Fulham 10. samoilla pojoilla kuin me, mutta maaliero on yhden huonompi. Joten mielenkiintoinen ottelu on tulossa, joten lähdetään ottelua kohti. Tänään vieras ottelu Fulhamia vastaan Craven Cottagella. Heillä 4-4-2, perus brittiläinen formaatio. Ja tuttuja nimiä siellä. Johansen on keskikentällä, Pearson on keskikentällä. Baldock, Gary Cahill pelaa Fulhamissa. Aaron Johansson hyökkäjänä, Otavio laiturina. Paul Dummett myöskin siellä Ranoccia puolustuksessa, joten tuttuja nimiä paljon. Me lähdetään 4-2-2-2 tai 4-4-2, nehän tämä periaatteessa meilläkin on, tai 4-2-4. Biinimaalissa Pedersen, Pieli, Carlton Vickers on palannut maajoukkueen tehtäviltä. Brian Lennihan oikeana laitapakkina. Kamara ja Armstrong keskikentällä. Grant vasemmalla, Vanell hienon kauden aloittanut, oma laituri oikealla. Ja kapteeni Danny Kiernan ja Greg Luer hyökkäinä. Penkillä Tipold, Whitefield, Eiras, Burgcraft, Suits, Polward ja Möller Andersen. Ja lähdetään otteluun. Toivottavasti pystytään tasapäisesti Fulhamia haastamaan vierasottelussa. Ja ottelu käyntiin. Me mustissa tai sinisissä täplissä siellä kentällä ja Fulham omissa valkoisissaan. Ei hirveästi tähän alkuun näitä olevan tilanteita. Ensimmäinen highlightti Fulhamin suuntaan Lewis pallon McCormickin suuntaan Johansen. McCormick yksin läpi. Pääseekö laukomaan ja laukoo pallon maaliin? Ensimmäinen hyökkäys oikeastaan Fulhamilta ja pallo heti meidän reppuun 1-0 taululle. Lewis pistää pallon pitkänä. Carter Vickers tulee vastaan. Mitä Carter Vickers jää tuossa miettimään? McCormick oli siellä linjan takana ja eihän tuo Mitchell Beanin työskentelykään varmaan ole 1-0 taululle, mutta meillä highlightti Luver pallossa. Pearson taklaa ja suora punainen kortti Pearsonille. Nyt on meillä mahdollisuus tässä Pearsonin punaisesta kortista ottaa pelihallinta, mutta Burchard pieli purkaa Gamaraa. Pystytäänkö vastahyökkäyksestä tekemään jotain? Danny Kiernanille pallo. Kiernan ohittaa Dametin. Tuleeko keskitystä boksiin? Tulee, Greg Luer on siellä ja avausmaari Gregille tähän kauteen. Vai oliko toinen jo? Taisi olla jo toinen. Mun mielestä viime ottelussa taas tähän maalin. 1-1 taululle. Hyvä Kamaran puolueen vaihto. Kiernan spurttaa pallon kanssa ohi Dametista. Pallo sinne takatolpalle, missä Greg Luer tyhjiin. 1-1 taululle.
Tamara pallossa löytää luverin. Grant. Danny Kiena lähtee laukomaan. Brian Lennihan ottaa vielä taklaa. Pallo Vanellille. Lähtee keskitysyritys. Armstrong. Vanell. Takatolpalla Greg Luer. Illan toinen. Vie meidät 2-1 johtoja. Se Ben Pearsonin punainen kortti selkeästi nyt vaikuttaa näihin otteluun. Kulkuun. Vanell yrittää keskitystä. Pallo ajautuu Armstrongille. Pidetään hallinta. Pallo uudestaan sinne Vanellin suuntaan. Ja nopea kääntö sinne. Ja Greg Luer karistaa oman miehensä. 2-1. AB Orient johtaa. Ensimmäinen puoli aika taputeltu. 2-1 lukemat taululla. Greg Luer 2 maalia. Ben Pearson punainen kortti. Se mikä on huolestuttavaa. Huolestuttavani on Luerin punainen kortti kuin toi polvivamma. Otetaan Burkraft kentälle. Muutetaan vähän taktiikkaa. Burkrafti voisi olla advance forward. Tiputetaan Kiernan poacheriksi. Ja katsotaan, jos se auttaisi. Mä toivon, että toi Luerin loukkaantuminen ei ole paha, vaan semmoinen pieni nokki niin sanotusti. Carter Vickersillä myös keltainen kortti. Pitänee katsoa ja tarkkailla tilannetta, miten tuo ottelu lähtee toisen puolen ajan osalta menemään, mutta toi Ben Pearsonin kortti selkeästi helpottaa meidän tekemistä. Meillä heitto Lenihan pallossa löytää Danny Kiernanin. Armstrong pitää pallon hallussa. Lenihan nyt taas laidalla. Carter Vickers peraakin Lenihanille. Burkraftilla paikka. Mitä tekee Fulham puolustus? Ei kyllä kukaan ottanut tota keskitystä. Armstrong ottaa tämän pallon, pelaa sen sinne laidalle Vickersin kautta. Lenihan keskittää ja kaikki katsoo pallon Fabian Burkraftille 3-1 tauluun. Selkeä johto nyt jo meidän hallun ja peli meidän hallussa. Jälleen heitto Baldock heitossa Johansson. Richard, nyt ei mennä sanat tulla. Pedersen ristää pallon Kamara. Vaihtaa puolta Lenihanille. Takaisin Armstrongille. Nyt olisi laidoilla tilaa. Grant. Armstrong. Vaihtaa puolta Lenihanille. Jälleen palloa boksiin. Burkraft puskee. 4-1 taululle. Nyt on tekee tuhojaan noin meidän keskityksen. Brian Lenihan ja Danny Vanellin keskitykset on varsinkin tuolta oikealta puolelta. Armstrong vaihtaa jälleen hienosti puolta. Lenihan heti keskitys. Burkraft karistaa oman miehensä, puskee 4-1, AB Orient johtaa. Baldock jälleen heitossa löytää Johanssonin. Johansson, Richard. Richard pelaa keskelle, Armstrong hyvin katkoo, Bielik pitkällä Burkraftia kohti. Onko hattutempu paikka? Ei, keskitystä takatolpalle, Damet puskee, Ottavio. Hyvä taklaus Vaneliltä, Gamara. Armstrong, Vanell, Lenihan keskitys, Lewis purkaa Kamara, Armstrong, Kamara, Pedersen laidassa. Nyt on niin monta meidän pelaajaboksista, että joku on pakko tehdä jotain ja kapteenit Danny Kiernan puskee pallon reppuun 5-1 taululle. Fulham on lyöty, AB Orient vyöryttää mies ylivoimalla selkeästi ottelun voittoon. Hyvin pelattu tilanne Pedersenille, vasempaan laitaan sieltä tällä kertaa keskitys, Vanell puskee 5-1 taululle. Ja suoraan aloituksesta highlightin Johansson pallossa Gary Cahill. Rinocchia Lenihan puskee Kamaralle. Vanell laidalla. Onko taas meidän highlightti? Armstrong ja Kamara. Kamaralta helppo pallon luopinen. Tom Kearney on tullut kentälle. Johansson. Ottavio. Johansson on aika vapaana. Pääsee laukomaan pallon maaliin. Nyt siinä oli selkeästi näkyvissä jo sitä tilannetta, että meillä puolustus ei toimi. Jos katsotaan tässä, kun Johansson pelaa palloa tänne. Pelaa Ottaviolle. Bielik tulee klousaamaan tilannetta, vaikka siinä Kamara on. Mutta Bielik unohtuu. Mä en tiedä. Myöskin Carter Vickers on vähän hassussa paikassa. Täältä lähdetään peittämään, Carter Vickers tulee vastaan, Bielik pudottaa alas, niin sinne selustaan tulee liikaa tilaa. Ja sitä ei pystytä vaan täyttämään sitä tilaa sinne ja helposti 5-2 taululle. Tehdään vaihto,
Mä otan Danny Kiernanin pois, mä annan Burcraftin olla yksinäisenä kärkenä, mä tuon sinne tuota keskikentälle Paul Wardin, ja Armstrong menee tuonne defensive midfielderiksi, Paul Ward tulee deep lyingiksi, siihen Kamara myöskin standard, ja nyt jo pikkasen, no ehkä me voidaan sitä pallohallintaa vielä harrastaa myöskin, ja pitää sitä palloa hallussa ja poissa Fulhamilta. Meillä heitto Lenihan, Paul Ward, Kamara, Johansson taklaa, Livermore palloon, Kearney. Tom Kearney, nykyinen Fulham-kapteeni, Ottaviolle laitaan. Tom Kearney, hyvä taklaus Pedersenilta, pallon Burcraftille. Nyt on Burcraft vaan yksin. Tämä on se ongelma, kun me se muutetaan yhdelle hyökkäjälle. Meillä oma hyökkäjä on siellä niin yksin tuolla tilanteessa, että se ei pääse paikkoihin oikein. Viimeinen 10 minuuttia lähtee käyntiin meillä tilanne. Kamara pallo boksiin, Burcraft. Burcraft mitä tekee? Keskitystä boksiin, Grant takaa tolpalla, puskee Burcraftille takaisin. Johansen purkaa. Taisi olla kumminkin paitsi jo. Viimeiset 4 minuuttia. Otetaan, meillä on yksi vaihto vielä käytettävänä. Brian Lennihan on ollut hyvä. Mä otan Sujicin Carter Vickersin tilalle, koska mä en halua sitä toista keltaista korttia ja lisäaika. Peli on ratkennut meille 5-2 taululla. Tullaan ottamaan selkeä voitto pallo Paul Wardilla. Armstrong, Burcraft. Pallo Lennihanille laitaan. Vieläkö yksi paikka? Siellä olisi ollut se paikka tehdä maali, mutta kun ei ole kuin se yksi hyökkäjä, niin niitä tilanteita ei myöskään saada. Kamara, Paul Ward, Vanell, Burcraft. Pääsee ohi omasta mielestä Grantilla paikka vielä. Siinä Vanellilla paikka laukoo tolppaan. Tilanteita on tehdä niitä maaleja useampikin. Vielä tulee Fulhamille yksi kulmapotku. Johansen aika vapaana pääsee laukomaan. Samalla ottelu ohi. AB Orient 5, Fulham 2. Aika loppuviimein selkeä voitto meille. Ja tästä on hyvä jatkaa tuohon vaikeeseen West Brom-otteluun. No niin, tänään Liigacupin toisella kierroksella ja tämän jakson toisessa matsissa vastassa Emiratesillä valioliigajoukkue West Brom, ja kuten huomaatte, siellä on aika kovaa nimeä. Mark Muniesa, Gabriel Paulista, Lorente, Kieran Trippier, Josebed, Nathaniel Chalobah, Jonathan Leko, Valverde, Nasser Chadli, Jonathan Kaleri, joten no ei kyllä yhtään jätä arvailujen varaan tuosta joukkueesta. Me lähdetään samalla kokoonpanolla muuten, paitsi Möller Andersen tulee oikeaksi laitapakiksi, Jake Whitfield maaliin ja Manuel Iras tuonne oikeaan laitaan ja Burcrafti kärkeen. Eli muutama muutos meilläkin kokoonpanoon. Ei mitään isompia muutoksia, koska todellisuus on, että tämä kisa ei ole meille se tärkeä, vaan tärkeintä on tuo championship ja pärjätä siellä mahdollisimman hyvin, joten lähdetään näillä. Katsotaan, miten tuo ottelu lähtee liikenteeseen. Me pelataan tänään valkeissa totta kai, ja West Brom sinisissä. Ja ensimmäinen highlightikin oli jo siinä. Möller Andersson pallossa pelaa Eirasille. Eirasilla paikka keskittää. Lorente purkaa Kamaralla paikka Grandille tolppaan. Siinä oli eka paikka meillä. Me pystytään yllättää kyllä West Brom, jos vaan pelataan omaa peliä ja he pikkasen aliarvioi meitä, mutta ei ainakaan ekalla puoliajalla näytä niin. No toki meillä heitko Andersen, Armstrong, Eiras, jolla kortti on takatolpalle, Burcraft puskee rajo, torjuu, mutta Burcraft jatkopallossa, pallo reppuun. AB Orient kotiottelussa 1-0 johtoon. Sarjaporrasta ylempänä olevaa West Bromia vastaan, joka tosin kuuluu liigan heikompiin. Burcraftilta hyvä pusku, Raija torjuu, mutta ei pääse jatkopallo, vaan Burcraft on nopeampi. 1-0 AB Orient johtaa. Ensimmäinen puoliaika ei oikein tuottanut mitään muuta kuin se meidän Burcraftin maali ja pari hyvää paikkaa. Kuten huomaa tilastossa, niin me ollaan oltu kyllä selkeästi parempi joukko. Pitää sanoa, että me pystytään vielä parempaan. Siinä oli muutama semmoinen paikka, mistä olisi voinut tehdä toisenkin maalin. Mua huolettaa tuo Manuel Eirasin
keltainen kortti ja se, että Greg Kluwer ei oikein tässä matsissa ole hyvin pelannut. Meillä on siellä Vanel ja Kienan Danny penkillä. Myös Tipout, mikä voitaisiin tuoda tuohon, tiputtaa Luer alemmaksi. Tehdäänpä muuten niin. Tehdään tämmönen taktinen muutos. Otetaan Greg Kluwer tuohon. Burkraft saa jatkaa nyt yksin, ainakin toistaiseksi tuolla hyökkäjän paikalla. Advanced Playmaker. Ja otetaan tuolta toi Tipout. Ja tuodaan se tuohon noin. Itse asiassa supporttina pelaa paremmin. Ja nää saa pelata, toivottavasti muuttaa box to boxiksi. Katsotaan, matchataan toi formaatio niitten kanssa samalla ja katsotaan miten se onnistuu toisella puoliajalla. 80 minuuttia lähestulkoon jo taululla. Pystyykö Eiras pelaamaan? Eiras vaan pystyy oikealla vaan pelaamaan. Onko meillä... Vanel pystyy itse asiassa molemmilla laidoilla pelaamaan. Otetaan Jorge Grant pois, tuodaan Danny Vanel kentälle toisena vaihtona. Sillä vielä tuoreita jalkoja laidoille, kun 5 minuuttia jäljellä. 1-0 taululla. Tehdään viimeinen vaihto, kun lisää aika. Tuodaan Danny Kiernan. Danny Kiernan kentälle, kapteenin ominaisuudessa Bielik palloon. Pistää Armstrongille 4 minuuttia lisää aikaa. Pystytäänkö pitämään johto Kiernan pallossa? Löytää Möller Andersenin laidasta palloa boksiin. Tipout on siellä. Pallon Kamaralle. Kamara Pedersen. Tipout. Möller Andersen. Takaa tolpalle hakee pallo Pedersenille. Danny Vanel. Taklataan irti pallosta. Nyt pitäisi puolustaa Trippier. Trippier kierran. Trippier on hyökkäjän paikalla. Ei herra jumala. Ei siitä mitään. No nyt vielä heitto. Mark Muniesa. Josebed. Muniesa pallo boksiin, Kjartason siellä, mutta Whitfield nappaa ja pitäis olla peli selvä. Pitäis olla peli selvä. Lisää aika alkaa olla taputeltu. Vieläkö tulee tilanne? Armstrong, Tipout, Eras läpi laidalta. Pystyykö keskittää? Pelaa takaa tolpalla, mutta Raija torjuu. Lisää ja lisää aikaakin mennään jo. Joko peli päättyy. Raija avaa pitkällä vielä Perkiä kohti. Viimeinen mahdollisuus, pallo Whitfieldin näppeihin ja nyt pitäisi jo tuomari viheltää peli. Peli poikki, kyllä! AB Orient 1, West Brom 0 ja mä sanoisin, että me oltiin parempi joukkue ja jos katsoo tuota West Bromin kokoonpanoa, niin siellä on aika lailla semmoista Premier League-talenttia ja kokennetta pelaajaa. Pelaajaa niillä ryhmässä, joten aika hyvä voitto mun mielestä meiltä. Vintage Display Answer RB Orient Victory. Niin, hyvä peli meiltä. Pedersen paras pelaaja. Vähän tilanteita, 2 korttia ja Burkraftin maali. Ja me spotataan itsemme 3. kierrokselle ja sieltä meille sitten vastustaja. Vastustajaksi arpoutuu joku. Mutta mennään katsomaan meidän tilanne. Mä luulen, että me ei tota 3. kierroksen matsia nyt oteta. Tekis mieli toi Sunderland-matsi seuraavanakin pelata, koska ne on 3. Mut mä luulen, että Norwich-Cardiff siinä voisi olla. Tai riippuen sit, jos on oikeesti iso Premier League-joukkue liigakapin 3. kierroksella, niin sit se on Bristol City ja sit toi. Ja sit seuraava on... varmaan Leeds ja Wolves ja Preston. Mutta katsotaan, riippuen tuosta, kuka tulee vastaan, niin saa joko Norwich ja Cardiff, tai sitten Bristol City ja toi League Cup. Tai ehkä jopa toi League Cup ja Norwich. Katsotaan vähän, kuka sieltä tulee vastaan. Mutta paina peukkoa, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, ja paina se kello siitä tilausnappulan vierestä, niin saat aina ilmoituksen videoista. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens. Ja jättäkää kommenttikenttää alle kommentteja. Niitä on aina kiva lueskella ja niihin vastata. Mut nähdään seuraavassa videossa. Morjens.